HK:n kultakypärä tässä ottelussa. Katsotaan tämä tilanne, kun siellä on Jukuritten Laakonen tuolla toisessa päässä. Järvinen tulee, niin KK:n kultakypärä. Ja kiekko on maalissa! Kiekko on maalissa, Jukurit tekee nopean maalin. Jos KK aloitti räväkästi Kouvolan sumulaaksossa, niin nyt heilahtaa häkki Kalevan kankalla, kun ei ole vielä minuuttiakaan pelattu. 50 sekuntia on tuolla mediakuutiossa pelattua, kun Jukurit tekee maalin. Katsotaan täältä viivasta, tulee Järvisen heitto tuonne maalin edustalle. Ja siellä on Hyvärinen. Hyvärinen iskee ja siihen tulee paikalle Tonialo, joka iskee maalin. Tonialo pistää kiekon tyhjään häkkiin. Rebound kiekko Järviselle ja Hyvärisille. Varmasti syöttöpisteet. Pablo Järvinen pistää sieltä viivasta. Hyvärinen hyvässä maskissa. Lippojoki siinä perässä ja pomppaa kuin tarjottimille Tonialolle. Ja Tonialo pistää kiekon häkkiin. Jukurit johtaa 1-0. Räväkkä alku kotijoukkueelta. Oli Liparilla paikka toisessa päässä ja täällä tosiaan kultakypärätä lueteltiin. Teemu Talberi on tuon KK:n kultakypärä ja Jukuritten kultakypärä on Pentti Nöyrinen, niin kiekko on siellä häkissä. Jukurit johtaa 1-0. Maalin teki Toni Jalo, syöttäjät Toni Hyvärinen ja Pasi Järvinen. Piistöön ja kiekko tuonne kulmaan. Jukurit pistää painetta sinne KK:n päätyyn ja siellä on Västilä. Västilä hakkaa kiekon, sen verran saa sille hakattua, että KK pääsee yli Jukuritten alueelle. Mäkille ja kiekko maalissa, KK tasoittaa. Mäkille heittää tuonne kiekon ja nyt putoaa irtopala takatolpalle ja KK tekee nopean tasoituksen. 16.55 on erää jäljellä ja KK tulee vastahyökkäyksestä tasoihin. Mäkilä saa täältä oikealta laidalta heitettyä kiekon tuonne maalin edustalle ja kuka on se KK-pelaaja, joka iskee takatolpalta tuon reboundin sisään. Siinä tulee irtopala ja Rystyltä kauhastaan ja kiekko on maalissa. KK tasoittaa välittömästi 1-1. Saadaan höpinää pönttöön tänne Kalevan kankaalle. Mäkilä heittää sinne tai tuonne maalin edustalle ihan oikea oppisesti ja siellä sitten KK teki tasoituksen. Lappalainen on viivassa. Kauppila purjehtii tuonne maalin edustalle. Pääseekö tästä purkamaan Jukurit? Tuleeko kiekko keskiolueen puoleen? Ei pääse. Siellä saadaan hyvin pidettyä viiva. Huhtala on täällä uimassa toiseen kulmaan. Mutta siellä Kauppila. Ja nyt Huhtalalle tulee tuo vetopaikka ja Huhtala pistää kiekon maaliin. Sanoin, että Huhtala ui täällä toisella puolella tänne kulmeen ja poikittaissyöttö tulee Huhtalalle. Sieltä mallikas syöttö neljön läpi Huhtalalle ja ykkösellä sisään KK ylivoimalla siirtyy 1-2 johtoon Karevaara. Ja täällä katsokaas, minkälainen syöttö tulee. Huhtala ui tänne ja sieltä menee Setäsen längistä. Setäsellä on poikittaisliike, mutta tuossa poikittaisliike se Setänenkin huitoo siellä rukkasella. Totta kai hyvä miehet tuolla Huhtalaa kiinni. Ja täältä tulee tuo syöttö Huhtala täältä kuvaruudusta. Ui tuohon tilanteeseen ja katsokaa tuo lättysyöttö neljön keskeltä. Ja Huhtala ykkösellä paiskaa kiekon sisään. KK johtaa 1-2. Pentti Nöyrinen pistää kiekon tänne KK:n alueelle. Tästä ei tule pitkää kiekkoa. Kiekon perään Lehto. Sipola, Nättinen kulmaan, lähde taklaa Nättistä. Ja nyt tuleekin vähän vauhdikkaammin siihen tilanteeseen Sipola. Ja Sipola saa tuosta ison rangaistuksen todennäköisesti Sipolalta hölmö. Iso, turhan kovalla vauhdilla Sipola tulee tuohon ja lähtee pihalle. Sipola, sanoisinko näin, että Juuso Sipola lähtee isoista ovista ja aiheesta. Liian kovalla vauhdilla. Siinä oli jo taklattu pelaaja ja sitten Sipola ottaa laukat siellä ja nyt aukeaa siellä paikat Nättisellä. Siellä on verta jäällä. Ikävä tilanne Juuso Sipolalta. Kyllä vähän, eikä ihan vähän ylimitoitettu taklaus tuohon tilanteeseen. Nättinen, katsotaan tässä, kun täällä on Nättinen kiekossa, siinä tulee jo taklaus. Ja Nättinen, siellä pelataan jo, niin täältä tulee Sipola ja kyllä on päähän kohdistunut taklaus. Siinä ei kahta sanaa. 5+20 tauluun ja väittää sinne, että tuosta sitten Sipolalle tulee vielä penaltit päälle ja kakkua tulee. Ja kyllä pitää tullakin tuommoisesta tilanteesta. Tulee kovalla kuormalla ja kyllä naksahtaa suoraan päähän tuo taklaus. Kyllä suoraan päähän tulee tuo taklaus ja kovalla vauhdilla. Siinä oli mittavirhe. Mittavirhe ehdottomasti oli Sipola. Nättinen tässä. Tuon taklauksen Nättinen ottaa, mutta sen jälkeen tulee Sipola ja tässä.
Tässä näkyy ei kahta sanaa, ei todella kahta sanaa. Ehkä vähän seesteisempi erä kuitenkin tämä erä on ollut kuin tuo avauserä. Vaikka KK:lla oli siinä se 5 minuutin ylivoima, voi olla, että se ehkä siinä veikin tavallaan sen 5-5 pelaamisen virran pois tästä pelistä, kun KK:lla oli ylivoima ja Jukurit sitten joutui tuon 5-minuuttisen tappamaan, niin sen jälkeen peli ei oikein. Kun katsotaan tämä Karevaaran tilanne, kun Karevaara pistää kiekon pussiin, siirretty rangaistus, siellä oli käsi pystyssä tuomareilla, kun Karevaara saa kuin varkain tuon irtokiekon ja Joona Karevaara tällää kiekon reppuun. KK johtaa 1-3, 2-12 on jäljellä. Mitäs täällä tapahtuu? Karevaara ja sieltä luistimien kautta tulee tuo kiekko Karevaaralle ja Karevaara iskee kiekon maaliin. Siinä oli käsi pystyssä. Tuo Jukurille oli tulossa rangaistus täältä vasemmalta laidalta. KK tulee alueelle. Forsström pysäyttää ja Nestori lähtee luistimista epäonnekkaasti. Tuo kiekko pomppaa suoraan Karevaaralle, joka on taustalla, ja Karevaara pääsee tälläämään 3-1. Nyt tulee pukukoppimaali. KK uudet miehet pelaamaan ylivoimaan. Toni Hyvärinen, Purolinna. Purolinna antaa jalolle. Laakkonen vieressä. Laakkonen täydessä vauhdissa. Laakkonen saa kiekon tuonne päätyyn. Ja saadaanko sieltä kiekko viivaan? Kyllä saadaan. Ja tuo Purolinnan heitto menee suoraan KK:n pelurille. Ja nyt tulee läpiajon paikka. Ja tuleeko siitä alivoima maali? Kyllä tulee. Ja KK tekee alivoimalla 1-4. Ja tuo maalintekijä on numero 16 Henri Tuominen. Siinä sattuu iso virhe Jupe Purolinnalle hyökkäyspään siniviivassa. Kiekon menetys ensimmäiseen vastaan tulevan, ja tässä nähdään tämä taka-ajokohtaus. Purolinna vastaan Tuominen, ja tämä taka-ajokohtaus päättyy Jukuritten kohdalta dramaattisesti. Länget auki ja Liru Poskusetäsen längistä, ja KK tekee alivoimalla raastavan 1-4 maalin. Käsikirjoituksen mukaan Jukureiden ylivoimalla olisi pitänyt saada tähän paikkaan se 2-3 maaliin, niin mitä vielä Purolinna? Kiekko hukkuu viivassa ja näin läpi kentän Henri Tuominen ja längistä sisään Oskusetänen. Manaa siellä ei maada mitään. KK tekee 1-4 ylivoimalla ja ottaa kyllä ison askeleen kohti toista täplää näissä Mestiksen finaaleissa. Näitä historioita saa sitten vuodatella ihan miten paljon vaan, mutta ennen tätä finaalisarjaa KK:lla ei Jukureiden keskenäisissä finaaleissa ei yhtään voittoa. Nyt sitten tulee näillä näkymin toinen minuutti peliaikaa jäljellä. 1-4 lukemat taululla ja nyt lähtee Setänen maalista. Jukurit ottaa kuudennen kenttäpelaajan tässä kentälle ja palvella tyhjä maali sutii ohi. Jukureilla 6, maali tyhjänä ja sieltä tulee maali ja sen tekee Turtiainen. Turtiainen tekee 2-4 kavennuksen, mutta taitaa tulla sitten vähän myöhässä tuo maali, nimittäin 52 sekuntia on kellossa. Jukurit kaventaa ylivoimalla 2-4 ja tuleeko sieltä sitten KK:lle vielä lisää kakkua? Kyllä sinne jäähoaitioon luistelee Niko Lehto. Tuleeko sitten tämän maalitilanteen jälkeen Lehdolle tuo penalti? Nimittäin Jukurit tekee maalin ja samassa tilanteessa sitten Lehto lähtee. Tässä tulee tuo, no jos se tosta tulee. Mutta joka tapauksessa Lehto lähtee boksiin. Katsotaan sitten, näkyykö, onko tämä takimainen tuomari, joka sen sitten antaa täältä. No siellä tulee poikkari selkään. Ja irtokiekko tästä, Turtinen iskee tuonne yläkulmaan. Ja Antti Pennanen, Jupe, sinun ajatukset tuosta pelistä? No joo, kyllähän siinä aluksi tuntui, että on ennustaja enemmän kuin valmentaja. Ja eka kymppi oli semmoinen, kun oltiin maalailtu piruja seinälle ja se toteutui sitten, että otan kyllä oman piikkiin. Et tärkeä ei ole se, että ennustaa mitä tapahtuu, vaan se, että estää sen tapahtumisen. Mutta sen jälkeen 48 minuuttia helvetin hyvää jääkiekkoa joukkueelta. Oltiin aktiivisia ja pelattiin hyvää kahden suunnan peliä. Ja ollaan tyytyväisiä. 2 voittoa saatu ja niin kuin tänään nähtiin, niin on kyllä tasainen sarja ja kovat joukkueet vastakkain. Että tänään oli niin kuin finaaliarvosta jääkiekkoa, voi sanoa, eka minuutista viimeiseen. Momentti vaihteli ja pystyttiin niin kuin tappaa ja käyttää omia hyväksi. Niin. Sanoit, että olit ennustaja, niin minkä sortin ennustuksen sitten oli, kun 50 sekuntia peli ennätti vierähtää ja kiekko oli teidän repus?
No siinähän sä sanoit se, että eka kymppihän oli niinku kristallipallosta olisi kattonut, että tämmöistä vastustaja yrittää ja ollaan valmiita, että näin ei käy, mutta se on mennyttä ja seuraava kymppi paremmin. Kiitos Jupe. Pendo, 2-4 lukemat jäi taululle. Minkälaiset ajatukset kotijoukkueleirissä tähän otteluun? No joo, eka kymppi tosi hyvä meiltä ja tota, vaikka Jupe huippuvalmentaja on, niin en mä usko, että se meidän eka kymppi olisi kuitenkaan millään pystynyt välttämättä estämään. Ja tota, oltiin hyvin siinä ja tota, muutenkin niin sillä lailla oltiin pelillisesti kuitenkin aika hyvin tuossa mukana. Et maali hinta halpa, 4 halpaa maalia ja tota, se oli niinku tosi semmoisia lapsuksia ja tota, niistä vaan pitää päästä pois. Että kyllä me nyt tänään oltiin jo sillain mukana talkoissa, että oltiin tota, hyvin mukana ja omat hetkemme meillä oli. Ja tota, Pitonen oli vähän huono, että se sotki meidän pelaamista siinä. Ja tota, mutta ei mitään. Kootaan joukot ja tota, peli pitää mennä eteenpäin. Ja tota, uskotaan siihen, että jokainen nostaa vähän omaa tasoa, niin päästään taas lähemmäksi voittoa yli huomenna. Perjantaina sarja jatkuu Kouvolassa ja lauantaina palataan tänne Kalevan kankaalle. Kiitos tästä illasta. Kiitos Jupe, kiitos KK.